No moi! Täällä kuule lähettiin tuolla Roikirkolla käymään, viemähän tuo tarttimoottori ja sitten viiä nuo alumiiniset vanteet. Kovin on tuhurinen ilma täällä, että vettä sataa. Joo, että semmoistahan tää. Joo, pitää tuo tarttimoottori viiä motonettiin, että saa nuo panttirahat pois. Ja samalla käydä siellä katsomassa niin yhtä autoa, että minkähänlainen siellä on. Joo, että tämmöstä tänä päivänä. Mutta kovin on rauhallista kuule täällä Kemijärven ja Rovaniemen välillä tämä tie. Ei täällä no kovin mahdoton näitä autoja tulee vastaan. Samalla tulee kokeiltua tätä omaakin autoa tässä uusilla renkailla ajella. Eipä näy tuolla Hillajängilläkähän porukkaa olevan, kun kattelee tästä tienvarsista, niin ei sillä autoja näy olemaan. Tämmöstä tämä kuule on. Aika pitkä suora tämä Hyypiön jälkeinen suora tässä. Tämä on aika pitkä. Tämä on aika pitkä loppujen lopuksi. No, mutta tämä tällä kertaa kuule, niin ollaanpa tuossa taas yhteyksissä. Minäpä pistän tuossa taas videoita tulemahan, kun tässä tulee semmosia mukavia rupatteluhetkiä.